Missä meidän sammutuspeite on? Oot sä kunnossa? Mä en tajua, miten mä onnistuin. Sä teit tän tahallas. Miten pahasti kävi? Potilas selviää. Jonkun verran jouduttiin latvoista lyhentämään, mutta onnistuttiin säästämään suurin osa. Onko tää sun mielestä hauskaa? Mä en tosiaankaan sytyttänyt sun hiuksia tahalteen. No, kyllä mä sen tiedän. No se olisikin ollut Larilta aika erikoinen tapa hieroa sopua. Jatkossa voisit olla vähän varovaisempi. Mä lupaan. Tää ilta ei mennyt kovinkaan putkeen, mut syötäisikö kumminkin ne jälkkärit? Ei, kiitos. Tää ilta oli ihan riittävän antoisa. Onneksi äidillä on niin paljon tukkaa, että pieni harvennus ei haittaa mitään. Eiks vieläkään saa vitsailla aiheesta? Just kun kaikki olisi mennyt hyvin, niin mä meidän ryssin tommosen jutun. Se oli vahinko, minkä äitikin myönsi. Ja se ei siltikään leppinyt. Mä oon täys pelle sen silmissä. Lapsia vihaava pelle. No, älä ainakaan enempää yritä lepytellä sitä. Ties vaikka se saisi sähköiskun tai allergisen reaktion. Mitä reittiä sä tulit? Mä en nähnyt sua ollenkaan. Mä kävin kampaajalla. Jäi sun saksimisen jälkeen vähän epätasainen tulos. Onneksi potilaat ei valita tuota samaa. Hyvältähän toi näyttää. No, lähti ainakin kuivat latvat. Lari oli tosi pahoillaan, että se ilta meni mönkään. Se ihan tosissaan yritti olla sulle mieliksi. Mä tiedän. Mutta Kalle... Mitä? Älä nyt vaan mainitse meidän ikäerosta yhtään mitään. Me ollaan tosissaan Larin kanssa. Me ollaan puhuttu jo perheen perustamisestakin. Mitä siitäkin tulis? Eihän se halunnut edes Iljaa teille hoitoa. No mut... Kyllähän oma lapsi olisi ihan eri asia. Älä usko tolle itelläs tollasta soopaa. Äläkä sä jankuta noita epäilyksiäs. Kalle, mä ajattelen pelkästään sun parastas. Lari on mulle parasta. Mä tiedän, että et sä pysty sormeen napsauttamalla alkaa tykätä siitä, mutta voisit sä edes yrittää? Mä tulin jo puolitiehen vastaan ja kato miten kävi. Sun poikaystävä melkein poltti mut elävältä. Hei, et kai sä aio jauhaa tota, vaikka sä tiedät, että se oli vahinko. No en aio, en. Jos et sä hyväksy Laria, niin voit pysyä kaukana myös musta. Kalle! Kalle on palaverissa. Mä voin toimittaa ton sun kukasille. Oikeastaan tää on sulle. Ethän sä oo allerginen kukille. Mä en keksinyt muutakaan tapaa pahoitella. Eikä ollut semmoista korttia, että anteeksi kun sytytin sun hiukset tuleen. Ei sun olisi tarvinnut. Tää oli vähintä, mitä mä voin tehdä. Anteeksi vielä kerran. Tunnistatko, mikä se on? Eikös tää on tulilatva? Mä kelasin, että se olisi teemaan sopiva. Kieltämättä. Kiitos, Lari. Saanko mä tarvitse vielä kahvit sulle? Vai pelkäät sä, että mä kaadan ne vahingossa sun syliin? Ei enää. Mennään vaan kahville. Sä saat vielä huomata, että Kalle osaa tarvittaessa suuttuakin. Ihan niin kuin äitinsäkin. Ollaanhan me Kallen kanssa jo matsattukin. Liittyen Iljaan.
Niin. Mä en vaan oon mikään vauva ihminen. Mut Kalle on. Ja mä toivon, että sä kunnioitat sen tahtoa hoitaa siskonpoikansa. Kuten mä eilen sanoin, mulla ei mitään sitä vastaa. Mutta ehkä mä tästä lähenkin, ennen kuin mä taas mukaan jotain. Äiti, auta! Iljalla on joku hätänä. Siis mikä hätä? Haluaisin mä lääkärin? Kerros nyt ihan rauhassa, mitä on tapahtunut. No se jotenkin haukko henkeä, ihan niin kuin se ei olisi pystynyt hengittämään. No mut sit lääkäri tänne, ja äkkiä!